No niin, tässä näytän nyt tämmöisen, leikkasin paperista tämmöisiä, kopiopaperista tämmöisiä paperinpaloja, kaksi kappaletta ja taittelen ne tästä nyt sitten tällä tavoin. Näin. Ja sitten niin siihen täytyy tehdä väri. Se tapahtuu tällä hidastettuna. Ja nyt siihen tuli sitten väri. Eli 20 euron seteli. Tällä tavoin. Joten kiitos reilusta 600 tilaajasta. Ja tilatkoon edelleen kanavani. Kiitos ja moi!